Mä oon Oona Kastari ja mä oon koulutettu hieroja ja dry needling-terapeutti, Anatomia-agentin alkuperäinen perustaja. Mä oon kiinnostunut terveydestä ja hyvinvoinnista ja sitten mun omien vaivojen kautta niin oon saanut ammattilaisilta apua ja halusin sitten kouluttautua hierojaksi. Valmistuin 2018 ja dry needling-terapeutiksi sitten 2021. Me ollaan perehdytty tosi paljon tuki- ja liikuntaelinvaivoihin ja autetaan erilaisten kiputilojen kanssa, muun muassa migreeni, alaselkäkivut, perusniskahartiaseudun kivut myöskin. Meillä on se, että me ollaan periksi antamattomia sen kanssa, että me halutaan selvittää sen oireen syy, eikä pelkästään vaan sitä oiretta hoitaa. Mä oon Sirke, hammaslääkäri ja fitnessurheilija. Mä oon nyt käynyt Anatomia-agentilla 4 vuoden ajan ja oon saanut apua niin työn ergonomiaan liittyviin haasteisiin kuin sitten urheilussa tuleviin erilaisiin kremppoihin, mitä siinä ajan mittaan tullut. Anatomia-agentilla saa perinteisen hieronnan ja urheiluhieronnan lisäksi paljon erilaisia muitakin hoitomuotoja, kuten dry needlingia, mikä on mun oma suosikki, ja sitten myöskin fasciahoitoa ja lämpöhoitoa ja monta muuta erilaista, mikä toimii sitten erilaisiin vaivoihin ja olen varmaan kaikkia kokeillut tähän mennessä. Dry needling on länsimaiseen lääketieteeseen perustuvaa akupunktiohoitoa. Se on erittäin toimiva ollut muun muassa migreeniin, tenniskyynärpääoireisiin, erilaisiin hermosärköihin tai vaikka juoksijan polveen. Me pystytään kohdentamaan sillä neulalla nimenomaan siihen kohdelihakseen, mikä sattuu olemaan arka, kipeä tai se voi heijastaa muun muassa kiputilaa vaikka käteen. Tämä on tosi hyvien kulkuyhteyksien päässä, ihan Keravan juna-aseman vieressä. Ja varsinkin akuuttitilanteissa on saanut nopeasti avun ja nopeasti ajan. Aina katsotaan ihmistä kokonaisuutena ja terveydenhuollon ammattilaisena mä arvostan sitä, että osataan myös ohjata eteenpäin, eli tunnistetaan ne omat osaamisen rajat. Parasta mun työssä on se, että kun asiakkaalle saadaan sen vaivaan tai oireeseen apua, ja sitten tietysti kun meitä on muitakin tässä ammattilaisina tekemässä, niin me saadaan sitten hyödynnettyä toistemme ammattitaitoa myöskin. Tällä alalla voi aika paljon lisäkouluttautua, joten mekin pyritään ylläpitämään sitä, että me pysytään ajan hermolla ja käydään erilaisissa koulutuksissa. No meille kannattaa tulla ihan matalalla kynnyksellä, että me otetaan jokainen vastaan yksilönä ja koitetaan suunnitella se hoitomuoto aina jokaiselle eri tavalla. Et tehdään hoitosuunnitelma ja mietitään sitten, että miten olisi fiksuinta edetä.